Mulla on tässä nyt toi Tomo Finlandin kohtaus numero 47. Ja sit niinku, kun mä lähden normaalisti tekemään töitä, niin mä yleensä aloitan ensimmäisestä otosta. Ja rupeen katsomaan sitä läpi, että mitä sinne on tallennettu siihen otolle. Varmaan leikkaamisen kaikista tärkeintä on varmaan kuitenkin siis sen kyvyn leikata lisäksi se, että pystyy olla koko aistit herkkänä, että ymmärtää niin kuin, mitä on tekemässä ja niin kuin, pystyy tavallaan myötäelämään niiden ihmisten, kuvitteellisten ihmisten elämän tuon materiaalin kautta. Tässä kyseisessä kohtauksessa tämä olisi ehkä mahdollista toteuttaa sitä kautta, että käyttää jokaista kuvaa vaan kerran tämän kohtauksen läpi, että pystyisi kiertämään, vaikka tämä on kolme ihmistä niin kuin interaktioi toistensa kanssa, niin silloin se on, niin kuin, olisi hirvittävän paljon helpompi leikata aika paljonkin niin kuin tavallaan vastakuvien kautta, että miten ihmiset katsovat toisiaan, mutta mä huomasin, että tämä olisi ehkä mahdollista toteuttaa käyttämällä vain jokaista eri kuvaa yhden kerran tässä elokuvassa. Keskimäärin se on noin 60 päivää. Kolmisen kuukautta, mutta sitten mä käytän semmoisen noin 30 päivää suurin piirtein leikkausajasta siihen, että mä leikkaan itse omaa ensimmäistä versioa elokuvasta ilman ohjaajaa. Et sitä kautta mä pääsen niin kun syvemmälle siihen projektiin sisälle. Ohjaaja on kuitenkin ollut mukana käsikirjoitusvaiheessa jo yleensä. Se on ohjannut, se tunnistaa ne kuvat, se tuntee ne näyttelijäsuoritukset. Mun pitää saada tavallaan ohjaaja kiinni, että musta tulee niin kun ihminen, joka pystyy tarjoamaan sille niin kuin kiehtovia uusia vaihtoehtoja sen elokuvan niin kuin toteuttamiseksi leikkausvaiheessa. Ja sitten kun mä oon saanut sen 30 päivää olla siellä itseksi, niin mä näytän sille version, että näin mä ajattelen tästä elokuvasta. Ja sitten me ruvetaan siitä puhumaan pidemmälle, että minkälaisen elokuvan siitä voisi tehdä. Jotenkin niin kuin tietysti jälkikäteen on vaikea muistaa, että mikä on, niin kuin minkä asian kanssa on niin kuin paininut. Pisimpää. Kaikissa elokuvissa on jotain tiettyjä kohtauksia tai niin kuin elokuvan osia, mitkä toimii huonommin kuin toiset, ja niiden kanssa niin kuin joutuu työskentelemään paljon enemmän niin kuin saavuttaakseen niillekin niin kuin hyvän olomuodon. Tuo ongelmasana pitäisi varmaan kääntää ainakin mun tapauksessa mieluummin ehkä haasteeksi. Et niin kuin se, että jos asiat ei niin kuin itsestään tai helposti välttämättä onnistu, niin sit se on tavallaan niin kuin kiehtova haaste, että miten se leikkaa ja ratkaiset sen niin, että siitä tulee täydellinen tai että siitä tulee kiinnostava ja että se sopii siihen elokuvaan. Itsenäisiä ratkaisuja tekee niin kuin periaatteessa koko ajan. On mahdotonta leikata niin kuin joku toinen käskee sun leikata. Sä et pysty silloin leikata kauhean hyvin, jos toinen ihminen tulee sanomaan, että sun pitää leikata niin kuin tietyllä tavalla joku kohtaus, että niinku tavallaan, että kun kohtauksenkin tekemistä, jos keskustelee ohjaajan kanssa, miten sitä kehitetään, niin puhutaan paljon niinku yleisemmistä, laajemmista asioista, että miltä sen kohtauksen pitäisi tuntua tai mitä sen pitäisi ilmaista, eikä puhuta niinku tavallaan jostain niinku eksakteista asioista. Mä haluan, että toi veli, että me ymmärretään, että veli aistii ton, että toi touko on tuolla katsomassa sitä, mun täytyy löytää sellainen. Hetki tästä. Tossahan se onkin. Joo. Et tietysti leikkaamalla myös leikataan aikaa pois, että siirretään sitä niin kuin, ihan niin kuin, että se katsoja hyvin tarkasti myös aistii sen, että tuosta leikattiin vain tuo kävely pois. Tässä kohdassa veli katsoo tuon peilin kautta henkilöä, joka me varmaankin vielä katsojana ajatellaan, että se katsoo. Tuossa on se hetki, kun Kaija vähän hämmentyen taisi jääneensä kiinni. Ja tuossa toi erittäin hyvin Jessica tekee tuon pienen vauhdin hidastuksen tuossa. Ja se ilmaisee sille kohtaukselle tarkoitetun merkityksen, eli kertoa siitä, että sisarukset ovat molemmat ihastuneita heidän uuteen alivuokralaiseen. Mun työ lähinnä on puhtaasti henkistä, jos näin voisi sanoa. Että ton laitteen oppiminen ja sen käyttämään, että sitä oppii käyttämään hyvin, niin se on tosi helppoa. Että sit se on niin kun oppia ymmärtämään niin kun ihmisyyttä ja maailmaa niin monialaisesti, että kykenee leikkaamaan, niin se on, niin kun, se on ihan muuta.